Ja näin on kaikki valmista. Toinen erän, tytöt sinne telineille. Ja sitten startataan NYT. Nyt, olkaa hyvä! Ja näin ollaan toinen erä siellä käynnissä. Kaikilla hienosti kohta 15 toista on täynnä. Tässä siis Juhanpuiston koulu. Keltaisessa Valtarin koulu. Pinkissä Raunistolan koulu. Turkoosissa ja Ehtolainen koulu. Metsänvihreässä. Ja kohti 30 siellä mennään hienosti. Rinta rinnan niin sanotusti Raunistolan ja Ehtolainen osalta. Hienosti 35. Raunistolan täynnä. Päästäänkö siellä vielä 40. Hienosti siellä meidän taistopäällikkö ja muutkin semparit mukana menossa. Kohti 40. Pikkuhiljaa sieltä ensimmäiset alas. Tuleeko sieltä kärki 38 toistoa. Ventolahden koulun Villaneena Virtasella. Se on huikea tulos. Mutta siellä vielä jatkaa Juhanpuiston koulun Heini Poola. Ei mitään kiirettä, pysy siellä niin kauan kuin mahdollista. Annetaanpas kaikki Juhanpuistolle tsemppiaplodit. Siellä painaa loppuun asti 33 toistoa. Tämän erän kärki tällä hetkellä siis 38. Paina Heini, ei mitään kiirettä loppuun asti. Niin kauan kuin minuja siellä ranteissa ja olkaa varissa. Vielä jaksaa 34. Pannaanpas kättä yhteen, siellä näkyy, että varmasti annetaan kaikki tällä hetkellä. Juhanpuiston koulun Heini Poola. Ja näin sieltä sitten lopulta tyttö antaa periksi. Tai periksi ei varmasti, mutta voimat ehtyvät.